Hirvee. Hampaat on läskön maistamassa täällä appan ranskalainen spulisilli. No niin, taas vähän silliä kullekin. Tuoksu on ihan. Tämä on ok, täällä näyttää aika paljon olevan spulia. Tuolta se näyttää. No, sitten maistamaan. Tämä on aika suolista. Ei tämä. Ei tämä paha makuhta ole. Tämmöiset purkkisillit ja purkitonnikalat onkin oikeastaan ainoita kaloja, mitä pystyy syödä. Ei tämä parasta silliä ole, mutta tätä syödä pystyy. Arvois vähän kunnolla tuosta spulia. Spulissa on vähän tähän liemessä maku lähtenyt, mutta no, ihan tämmönen persu hyvä silli. Nää on hyvä syötävä silli. Antaan tälle semmonen välimallin arvosana 2,5/5. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Hypyä. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.